Mun nimi on Pekka Hyysalo ja mä oon saanut kunnian tulla tänne Keniaan World Visionin kanssa. Se, että mä oon ryhtynyt Evansin kummiksi, niin on antanut mulle tosi paljon. Se on mun mielestä erittäin tärkeetä, että me, joilla on kaikki hyvin, mulle ei edes oo kaikki hyvin, mut yleisesti kaikki taloudellisesti hyvin, niin autetaan niitä, joilla ei oo kaikki hyvin. Mun mielestä paras juttu Evansin tapaamisessa oli se, kun hän vei mut hänen kotiinsa pieneen savimajaan ja luki lauseita, joita hän oli kirjoittanut englannin oppitunneilla. Hän on kuulemma tosi ahkera koulussa ja pärjää hyvin. Niin tässähän tulee tuore kummi ihan ylpeäksi kummilapsestaan. Ja mä oon ylpeä siitä, että mä saan olla mukana mahdollistamassa hänen tulevaisuutta. Liity kummiksi worldvision.fi.